No mutta, moro. Nääs. Sitä ollaan edestä selvitty. Joo. Video tosiaan pitkästä aikaa. Pitäisikö tuo ilta teet keitellä? Ei huono idea. Vai mitä? Joo. Ilta teikö yö? Niin. Nyt on yö. Tulipas pimeä kuva. No nyt on vähän valoissa. Töpseli. Töpseli seinää, seinää, töpseli. Ihan hyvä paikka tää Kempele ja asua. Hyppiu! Ei oo korona. Joku heti silleen, jos vähätkään aivasta, niin se on korona. Ei ole. Ei ole, ei. Tuolla on jossakin hunajapurkki. Hunajat on hunajita. Felix. Meera. On täällä vielä vähän.
Tulano. Tulano makkaraa. Pistä jakaatiin. Otetaan tämmöstä teet. Täällä on tavallistakin vihreätä teetä. Morjesta! Musiikka. Musiikka, joo. Pitäis korjata joka päivä puuttaa yksi video pitkästä aikaa taas. Jonkunlainen hupautusvideo. Ja sitten hunajapurkki auki. Ollut vähän taukoa videossa, mutta live ei ole tullut sen kiinni. Blups. Blups. Sekoitamme.
kansi kiinni. Ja nyt maistamme. Yöteetä. Kun yöllä teetä. Niin. Kuuma. Viis kautta viis. Hunaja toimii teissä aina. Käännä kamera. Maistus varmaan sullekin. Morjens.